Tämä menee näin. El Jefe poistui linnasta vain jutellakseen pääkeissalle. Jos tahdomme tietää, mistä he puhuvat, tarvitsemme hänen asunsa. Hyvä uutinen on, että pääkeissa on lomalla, mutta El Jefe ei tiedä sitä. Huono uutinen on, että keissatalo on tiukasti lukittu. Sinne ei pääse mitenkään kadulta. Jos vain jotenkin pääsisi katolle. Ninjalle on aina jokin tapa. Ai jaa. Puhutaan sisällä, Bentley-san. Ilmeisesti pääkeissan asu on lukittu tuohon isoon vitriiniin. Sinun kannattaa kuitenkin pysyä poissa lattioilta, etteivät vartijat huomaa. Tietysti. Näkeekö rottakissaa? Niin. Selvä. Pääsemme yläkautta sisään, mutta oven lukkomekanismi avataan jostain kauempaa. Sinun tarvitsee etsiä ja aktivoida aukaisimet. Oviaukko ensimmäiseen siipeen on avoin. Siellä on varmasti yksi. Sekä paljon ansoja. Ole siis varovainen. Arigato, Bentley-san. En ymmärrä, miten Murray-san mahtuu tuohon asuun. Ehkä hän on hyvin notkea. Nämä ansat ovat melkein liian helppoja ninjalle. Kokeilla uutta koodinmurtajaani. Minun on ohjattava kipinä piirin läpi ennen kuin aika loppuu. Onneksi liitin ohjausjärjestelmän liiketunnistimeen. Minun pitää vain kallistaa suuntaan, johon haluan kipinän kulkevan. Jos painan oikeaa suuntanäppäintä, kipinän pitäisi hypätä seuraavaan johtoon. Jos putoan verkosta, peli on ohi! Tuo on keskusportti. Pitää päästä sinne ennen kuin järjestelmä sammuu. Thank you.
avataan seuraavaksi tuo keissä asu Murray Sunille. Kohde havaittu. Agentti Haukka lähestyy. Murray Sun, ole varovainen. Kaapeli näyttää aika hauralta. Ei pelkoa, Murray on täällä! Kas niin, Murray. Näköjään meidän täytyy testata valeasuasi vähän aiemmin kuin luulimme. Muista sitten harjoittelemamme kuvio. Sinä siellä! Mitä sinä teet? Ala selittää! Konnichiwa! Minä olen mitä kuuluisin pääkeissa! Sallikaa minun viihdyttää teitä!